Asti, Jouni! Pitäkää siellä vähän aikaa seuraa, mä tuun ihan justiinsa. Ai kuka Jouni? Kai on uusi poikaystävä, hirveän rikas kuulemma. Kuka puhuu rikkaasta miestä? Mä. Anna se seisoo oveen takana. Päivää. Asuukohan täällä? Asu, käy sisään vaan. Päivää. Se täytyy rikas olla. Raija. Inge. Gunilla. Iiva. Nadja. Iiva. Liisa. Käistä. Oikein hyvin. No, jos nää vaan omenoon. Jos nää maistat Tästä kirjasena maalla kovin kuuma. siellä enemmän kylmää. Ai jaha. Niin. Hei. Eiks toi Jouni tullutkaan? Ei nyt! Kato, onko se patrona Iivari? Miten sä oot tänne päin? Sullahan onkin täällä asiat hyvällä mallilla. Terveisiä vaan kotipuolesta. Lähettivät paketin. Kiitos. Niin tämä Iivari on rikas poikamies meidän kotipuolesta. Kiitos. Kiitos.